Meillä on täällä alakerrassa haastattelussa Janne Öfferström. Janne, pakko kysyä, oletko sinä likainen pelaaja? No, en kyllä ainakaan tarkoituksella pelaa sikaa todellakaan. Et jääkiekko kumminkin semmoinen peli, missä tulee paljon taklauksia ja niitä kautta pyritään satuttaa vastustajaa, mutta ei se, en mä koe sitä, että se tarkoittaa sitä, että halutaan, että kukaan siellä loukkaantuu. Et ei se, siinä on mun mielestä todella suuri ero. Et en jaksa uskoa, että kukaan tahallaan haluaa ketään satuttaa tuolla. Olet saanut tässä viimeisen parin viikon aikana yhteensä 5 ottelun pelikiellon. Uskotko, että alkaa jo nimi painamaan näissä kurinpitoasioissa? No en mä vielä jaksa siihen uskoa, että se olisi tosi sääli, jos se niin olisi. Et ei tässä ole ollut vasta 2 peliä, missä on tullut kieltoa. Kyllä mä sanoin, että siihen on ehkä vielä vähän matkaa, että nimi alkaisi painaa. Eli et myönnä olevasi Mestiksen Jarkko Ruutu? en vielä. Et kyllä Jarkolla on ehkä vähän pidempi CV vielä kuin meikäläisellä. Mites sitten, ei puhuta omista tuomioista siis sen enempää, koska ne voivat johtaa lisäsanktioihin, mutta nostetaan 2 taklausta esiin viime viikoilta. Jarkko Ruudun ja Kalle Koskisen taklaukset. Mitä ajatuksia nämä herättävät sinussa? No, vaikea oikeastaan kommentoida niitä hirveästi sen enempää. Tilanteet tulee hemmetin nopeasti. Ja tollasia tulee, että se vaan kuuluu jääkiekkoon, mutta se on tosi sääli, että niitä tulee, mutta niitä tulee. Et ei sille, en mä usko, että sille hirveästi kukaan mitään voi. Entä aiotko itse olla seuraavalla kerralla varovaisempi, jottei ketään loukkaa? No siis mä oon sitä mieltä, että ei tuonne kentälle voi mennä ottaa taka-askelia tai varomaan sitä, että joku loukkaantuu. Et silloin kun sinne mennään, niin painetaan 100 lasissa ja täysin, että ei sinne lähdetä pelkäämään mitään. Loistavaa!